Jes, aamutreeni. Valmistelut. Aitolehtikin pääsi räntsille, niin vedetään kimppatreeni. Meillä on pari viikon päästä eka varsinainen tai virallinen Hyrox parikisa stadissa. Ja alkaa olla viimeiset kovat treenit ainakin meikäläisellä. Tässä on just valmistunut sali, Motivoni, sali, Hyrox-vehkeet löytyy, lähes kaikki. Vielä on loput tulossa ja muuten halli on vielä vähän muuten rakenteilla, että just alkuviikosta sain pestyä tän ja ei ole vielä ihan lopullisessa muodossa, mutta pystyy treenaamaan hyvin. Tämän päivän treeni on 7 x 200 metriä juoksua. Käydäänkö vedetään nyt kimpas, niin käydään juokseen tossa tiellä suoraan ovesta ja sitten tehdään hei. Tehdään karkeasti lajit noin 50% kokonaismäärästä, niin eikä siinä mitään. Hiihto, työntö, niin toinen aloittaa toisella, toinen toisella ja sitten... Aika paljon kauemmin kestää hiihtää, kun työntää 25. No, se työntää enemmän. Tää riippuu hiihtovauhdista. Mä sanoin, että mulla on hiihtoa siinä. Wallballit tehdään lopuksi silleen säätöön. Vitsitkö äänentoisto on tulos? Ei oo vielä täällä. Sitten siinä on se lungeosuus, niin se on tuolla tangolla paikallaan. Niin. Siirretään toisille, että tää tarvii mittailla Erik. Sä vedät nyt wallballia sitten. Toi on miesten korkeus, toi missä on teippi. Niin sullahan on käytännössä tossa menee toi sauma, niin se alapuolella. Mitäs on tämmönen joku? Tähän alkulämpät ja sit lähtee. Carrots and the clarity. They tell me that I'm giving like I opened up a charity. M-O-N-E-Y, you know I say fly, cause I'm that guy. I be doing 30 and then 55, and you know why. Top down bass, bumping out the tweeters. Told these groupies get a grip, like some tweezers, I don't see you now. I don't need you if you're trying to tell me dry though. No, they lying, they can't look me in my eyes though. Where were you when I was trying to survive, bro? Now my watch don't tick, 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 tick through. 30 on the dash. Yeah, we riding slow, but that money moving fast. Nätisti. Oi. Oi.
Tästä treenistä vai? En kysynyt sulta. Mutta kommentteja. Mä ainakin odotan niitä. Mä itse asiassa odotan ihan tosi paljon. Ihan vähän mietityttää se, että on niinku 2 kisaa putkea, mutta ehkä mä pärjään. Mitä sä oot mieltä siitä? Mullahan ei oo 2 kisaa. Niin, sulla on 1. Sä yrität tehdä kaiken työ. Sitten. Niin. No, Siis en tiedä pitäis. Milloin oli se harjoitus Espoossa marraskuussa, niin ainakin omalla kohdalla niin aika paljon parempi valmistautuminen kuin sinne. Et joo, kyllä mä otan niinku kovaa tulosta. Sama. Jes, treeni tosiaan tehty. Vedettiin 7 kertaa 800 metriä, eli vähän vajailla juoksuilla tossa ulkona soralla ja sit 50% suunnilleen lajit. Niin kuin sanoin, niin puuttuu vielä pari juttua, niin esim. Askelkyykyt korvattiin levytangolla. Askelkyykyllä paikallaan. Joo. Mut käyn tää sali nyt näillä asetuksilla läpi. Motivonilta tosiaan kaikki vehkeet tullu. Tässä on mitä tää nyt on? Ruohomattoa tarkoitettu tohon kelkan vetoon työntöön. Mulla on tässä 12,5 metriä pituutta, purpeet, askelkyykyt, kelkat teen käytännössä siinä. Sitten mulla on tässä tämmönen ohut kumimatto. Bodytonin on siinä nyt muutaman kovan vauhtikestävyystreenin tehnyt. Vauhdit riittää hyvin. Hyvä tuntuma matossa, ei oo mitään moitittavaa. Mulla on tarkoitus vielä tähän laittaa telkkarin. Mä niin juoksumatoilla kuin muillakin kardiolaitteilla sisätiloissa, niin itellä aika meinaa käydä monesti pitkäksi, että mieluummin tykkää juosta aina ulkona, mutta ajattelin, että kun tuohon laittaa telkkarin, niin sit siinä talvellakin saa ajan kulua. Sitten on kyykkyräkki. Leuanveto löytyy. Toi wall ball targetti on vielä vähän liian matalalla mulle, niin siksi mä heittelin tuon seinään. Sitten on dippi, teline ja sen saa tohon iisisti vaan sujauttamalla omalle korkeudelle tohon räkijalkaan mihin haluu. No joo, sit perus vinopenkki säädettävä, kelkka työntöä varten, köydet vetoa varten ja mulla on nyt väliaikaiset kiinnitykset. Siellä on jakoavaa ja kumivasara, ei ollut karbiinihakoja nyt hollilla nopeasti. Wallballi 9 kiloinen ja sitten toi naisten Pro 6 kiloinen. Skierko, ihan perus vastukseen säätö tuolta pyörästä. Mitäs muuta? Soutulaite, sama homma. Perussetit vastusta säädetään tuolta. Mitä mulla on vielä tänne tarkoitus nyt hankkiin, niin vähän levypainoja lisää, että tohon kelkkaan se 200 kiloa täytyy saada itelle. Ja sitten hiekkasäkki tosiaan noihin askelkyykkyihin, muutamat kahvakuulot, käsipainot ja sitten toi lisäpainovyö leukoja dippejä varten. Ja siinä sitten alkaa olla oikeastaan itelle täysin riittävät setit niin kuin täyspainoiseen treeniin, kuin varsinkin Hyrox-treeniinkin. Eipä siinä mitään, tämähän on suunnilleen päivän pari homma, että noissa laitteissa pikku kasaamiset ja sitten tässä matossa on vielä, tää on osittain liimattu. Vähän menee vielä, ehkä pitää liimata. Tai no ei häirinnyt kyllä tossa työnnössä. Mutta lähinnä silleen, ettei lähde matto menee rullalle, kun työntää. Ja toi kumimatto mulla on ihan tollasena. Sitä en liimoillut kiinni. Ei mitään seuraavaksi, niin varmaan toiset aamukahvit ja milloin se oli? Artsi tulee 2 tunnin päästä. Artsi oli tosiaan, se on ollut noin kuukauden päivät valmennuksessa. Startti on ollut hyvä, kunnes tuli Fuengirolan kiertue ja sehän ei mennyt ihan putkeen. Sitten sai lukea aluksi lehdestä ja sitten viikkoraportin muodossa pikku ränni tuli päälle. Ja
Nyt on tarkoitus rankasta Artsi ihan kotiolosuhteissa tällä kertaa. Ei mennä Sörnäisiin tänään. Kurin palautus kiertueen jälkeen. Vai mitä, Bravo? Joo. Joo, Artsi teki klassiset feidas. Oli ihan oikea syy. Todennäkö. Lupas tulla huomenna tekeen treeniin, niin nyt ei treenata Artsiita. Pistoolin putsaus. Aika harvoin tulee klokkiin putsattua. On kyllä toimintavarma ja kestää niinku ihan melkein huoltamatta, niin toimii loputtomiin, mutta tietysti välillä hyvä kuitenkin putsata, että pysyy hyvässä kunnossa. Sen jälkeen Bravonkaan pikku tottikset. Niin. Vähän karstaa tullut, milloin on viimeksi hinkannut. Uudet aseluvat itse asiassa tuli just. Pienoiskivääri ja pienoispistooli. Tää on aika tyyristä hommaa vetää noilla sotilaskalipereilla. Se on, mitähän on 556, 1 € oisko. En tiedä mikä on viimeisin hinta. 1 € laaki, niin jos harrastaa yhtään enemmän, alkaa tuntua toisaalta kun ajaa hummerilla, niin en tiedä sit onko se niin iso kulu, jos ei joka päivä ammu 500 laakia. Joo, pienarilla pystyy aika hyvin treenaamaan. Tietysti ei rekyliä oikeastaan ollenkaan, mutta tosi samantyyppinen ampu arska pohjaisella kuin isommallakin kaliberilla, niin tuolta Uronen tekee. Kivääri, se on just valmis ja pistooli siellä olisi ottamassa. Ei mitään piippuja ja öljyt. Pistooliharjoittelusta niin tosi iso osan pystyy tehdä kuivaharjoittelulla laukaisusta lähtien, niin jeesaa paljon. Säästää aikaa ja rahaa ja jeesaa paljon, kun tekee kuivaharjoittelua. Eikä vaan käy pelkästään radalla. Korostuu varsinkin tälleen, kun käy. Ei käy päivittäin, vaan tosi paljon harvemmin kuin joskus. Niin. Löytyy niitä virheitä paljon enemmän. Sitten Bravo vuoro. Onko sit Bravo vuoro? Jaksaks sä edes treenaa? Bravohan jaksaa. Ei jää siitä kiinni koskaan. Oi. Niin. Joo. Nukkuma. Bravonkaa pikku tottikset.
Bravo on tossa lähiviikkoina murtautumassa show-bisnekseen todenteolla, mihin on treenattu. Ja tietysti muutenkin kuuluu tottelevaisuuden treenaaminen, kun Bravolla se meinaa välillä vähän. No ei kyllä tottele aina hyvin, mutta moloiluu riittää kyllä aina. Niin. Musta noi tottistreenit on Bravolle niinku sen pääkopale. Erityisen tärkeetä se joutuu silloin keskittyä. Vai mitä Bravo? Meillä on samoja ongelmia Bravon kanssa. Mä sanoinkin tossa, että me ollaan kyllä Bravon kanssa aika samanlaisia. Monet tosi samanlaisia, mutta sit mitähän mä tällä viikolla mä ajattelin, että mä yritän niinku ottaa kans Bravosta mallia. Meillä on samaa se, että me vedetään 100 lasissa ja molemmat tekee aika paljon vääriä valintoja. Välillä oikeitakin, mutta Bravossa on se ero vielä, että se on niinku iloinen aina ja nauttii joka hetkestä. Et vaikka menee vituiksi, niin se ei niinku jää harmittelemaan vaan niinku hetkeksikään, vaan se vaan vittu painaa eteenpäin tyytyväisenä. Bravo! Istu. Tschüss. Maahan. Vapaa. Hyvä. Hienoa. Mitä sä möyhennät sitä palloa? Sus! Chip, hyvä! Hyvä, bravo, yes! Nukkumaan! Sus! Paikka! Sus! Chip, hyvä, hieno, bravo! No niin, päivän hommat alkaa olemaan pulkas. Viikonlopun viettoa seuraavaksi. Tänään on vedetty hyroksit M-Aitolehen kanssa omalla salilla ja sitten koiratreenissä mennyt aikaa ja muissa hommissa. Lopeta irti kohta saunan lämmityksi. Muistakaa tilaa kanavaa. Mitähän tulee seuraavaksi, en muista. Varmaan kisat lähestyy, niin hyroksia ainakin on tulossa lähiaikoina lisää. Katsotaan miten startti menee stadis viikonloppu.